ostin kaupasta kilopekonia. Mulla on kullia kilopekonia. Mulle riittää hyvin kilopekonia, koska olen yksin syömässä kilopekonia. Niin, tykkäänkö mulla on kilopekonia? Vittu, että on hyvä tämä kilopekonia. Olispa mulla aina vittu kilopekonia, jos mulla ei oo tätä kilopekonia. Kaupasta saa muuten kilopekonia, kun maksaa niille kilosta pekonia. 2 euroa maksaa muuten kilopekonia. Osta joka vitun päivä kilon pekonia. Kattilassa paista tätä vitun kilopekonia. Kohta on valmista mun kilopekonia. Pääsee syömään vittu kilopekonia. Tykkään vitusti syödä kilopekonia. Nyt alan syömään tätä kilopekonia. Maistuu hyvältä tää kilopekonia. Vittu, että rasvainen kilopekonia. Lisäsin voita vittu kilopekonia. Kansi kissakin tykkää kilosta pekonia, mutta Samu syö aina sen kilopekonia. Reimo myös rakastaa kilopekonia ja pallari Niko syö kilon pekonia. En enää räppä kilosta pekonia. Oksettaa ajatuskin kilosta pekonia. Syö mieluummin vaikka vittu sipulia. Enkä mistään hinnasta kilopekonia. Vittu kun tein biisin kilosta pekonia.